Elikkäs terve vaan kaikille pitkästä aikaa. Niin kuin näkyy, niin nyt olisi taas unboxausvideota pitkästä aikaa. Ja tosiaan, niin kuin paketin koostakin jo näkyy, niin aika iso paketti ja paljon osia siis tulossa. Ja tosiaan, mennään suoraan asiaan. Aletaan availemaan tätä pakettia. Katsotaan, että mitäs tämä paketti pitääkään sisällään. Näin. Ja tosiaan Mazdaan on tullut siis tilattua osaa pitkästä aikaa, eli Mazda-projektia nyt jatketaan. Täällä on näköjään aika reilustikin tätä paperia. Näin. Eli täällä näin löytyy ihan kunnolla tätä osaa. Mutta katsotaan tarkemmin nyt mitä kaikkea täältä löytyy. Nostetaan ne tuohon pöydälle erikseen. No niin, eli tässä olisi nyt sitten koko osa satsi. Elikkäs, paljon osaa, lähdetään tästä. Jarru sylinterit taakse. Nää tuli molemmille puolille tilattua. Sytytystulpat, ne tuli samalla otettua kaikkien muiden kanssa. Jakopään korjaussarja. Championin pyyhkiän sulat eteen ja taakse. Sitten ilmansuodatin. Öljynsuodatin. Sitten näitä takapyörän tai taka-akselan navanmuttereita, niitä tuli telattua muutama kappale, kun ne on sellaista mallia, että ne pitää lintata, että ne menee lukkoon, niin niitä on nyt varallakin sitten. Sitten vakaajan puslat. Sitten tässä on pari kaasujousta. Takakonttiin se ei siis tosiaan pysynyt ylhäällä. Ja sitten täällä on näissä paketeissa on tässä on etupäähän koiranluut ja takapäähän koiranluut. Eli tälleen tuli tosi paljon osaa tilattua. Ja kaikki näyttää olevan perillä niin kuin pitääkin. Tilaus on just se mitä lapussa lukikin. Tosiaan tässä nyt voisi vielä katsoa, että onko kaikki just sitä oikeaa. Eli öljyn suodatin. Just tällaisen Starkin mä tilasinkin. Tää on oikea ehdottomasti. Jakopään hihnasarja. Tälle en ole varma tuleeko tää heti käyttöön, mutta tosiaan pitää avata siitä Mazdasta moottori tai se jakopään suojakotelo ja katsoa, että mihin kunnossa se on. Se on tosin seissy ja huoltokirjassa ei ollut merkintää viimeisen vaihtovälin kohdalla. Onko sitten vaihdettu jo ennemmin vai onko vaihdettu ollenkaan? Sen saa nähdä sitten. Ilman suodatin. Tää näyttää olevan ihan oikea. Juurikin tällainen pyöreä. Tällaista tuonne Mazdaan tarviikin. Vanhemmissa malleissa on tosiaan soikion muotoinen, mutta tässä on ihan pyöreä. Pyyhkiän sulat, ne on ihan oikeat, siitä ei ole mitään epäilystäkään. E45 oikean pituiset siis. Pyörän muttereita. Täällä lukee Mazda. Ja näitä on tosiaan molemmille puolille, kun niissä on eri päin kierteet. Sitten vakaajan puslat. Nää tuloo todellakin tarpeeseen. Ne oli häipynyt tuosta Mazdasta melkein kokonaan. Siitä näkyy, että aika todellakin syö niitä kumiosia sieltä alustasta oikein kunnolla. Mutta mäpäs avaan nyt nämä tästä ja katsotaan, että mitä täältä löytyy. Ja samoin tämä jakohihna sarjan laatikko. Tämänkin voisi avata ja sitten vielä nämä jarrusylinterit katsoa, että onko nämä samanlaisia.
Joo, eli tosiaan availin tästä muutamia paketteja nyt ja jarrusylinteri. Siitä näkee saman tien, että tämä on aika lailla just samanlainen. Pituus täsmää ihan selvästi ja on niinku aivan saman näköinen mitä siellä alun perin oli. Ja ilmausnippakin on näköjään tosiaan valmiiksi, joten sitä ei tarvi erikseen hakea. Sitten koiranluut. Nämä täsmää ihan saman näköistä. Luultavasti tuosta kun näitä alkaa vaihtamaan, niin vanhat saa vetää ihan suosiolla rälläkällä poikki. Ne oli sen näköisiä, että ne tuskin sieltä ehjänä tulee todellakaan pois. Ja sitten öljyn suodatin. Nämä on sitten niitä viimeisiä asioita, mitä tähän autoon hoidetaan, kunhan nyt saadaan ensin kaikki muu valmiiksi. Ja sitten vielä tämä jakopään hihnasarja. Täältä löytyy jakopään hihna. Ja tässä taisi tosiaan olla 107 hammasta muistaakseni. Siellä taitaa näkyä. Joo, 107 hammasta. Ja sitten täällä pitäisi olla vielä kiristin. Täällä on kiristin. Tasen olla vielä tuolla pussissa, niin ei suojarasvat lähde siitä. Mutta tosiaan. Tällaista pikasta pientä unboxausta nyt Mazdan osista tällä kertaa. Elikkäs näitä nyt sitten aletaan kaikkia osia seuraavien jaksojen aikana asentelemaan. Eli luvassa on siis alustahommia, jarrujen kunnostusta, perushuoltoa tulee johnain vaiheessa öljyjä ja saattaa tulla myös tämä jakopään homma. Pyyhkiän sulat vaihdetaan. Ilman suodatin. Tällainen perushuoltoasia. Samoin kuin sytytystulpat kuuluu vähän siihen. Niin tällaista perushuoltoasiaa ja jarruja ja alustahommia on tulossa. Sitten on vähän vielä tällaista erikoisempaa hommaa, mitä nyt ei ihan joka huollossa tule tehtyä. Eli tietysti nämä kaasuiskarien vaihdot. Ja ties mitä sieltä autosta vielä sattuu löytämään, ellenkö se on saa sitten leimalle. Mutta se nähdään sitten myöhemmissä videoissa. Ja uusia videoita on tulossa piakkoin. Pistosaha.